Joo, tuossa pidettiin pari päivää sitten valtiopäivien avajaiset. Presidentti ja puhemies piti hyvät puheet, ja ne korosti myös sitä, että kansanedustajat on vähän niin kuin esimerkkinä muille keskustelijoille, ja pitää käyttäytyä sivistyneesti ja toista osapuolta arvostavasti, ja perustuslakikin edellyttää, että kansanedustajat käyttäytyy vakaasti ja arvokkaasti. Ei, kato, niin sitten meni päivä suunnilleen, niin Li Andersson oli telkkarissa keskustelmassa muun muassa Jussi Halla-ahon kanssa, ja hän, opetusministeri, jota lapset ja nuoret katsoo ylöspäin, niin hän osoitti siinä keskustelussa, että mitä hänen mielestään on semmoinen sivistynyt ja vakaa käyttäytyminen ja keskustelu. No joo, tämä oli paskapuhetta. Mä ajattelin puhua tuosta perhevapaa-uudistuksesta ja kehua hallitusta, koska se on hyvä se uudistus. Hei, niin kato, tämä maailma on menossa ihan hulluksi. Nimittäin siinä perhevapaa-uudistuksessa, niin sitä naista, joka synnyttää sen lapsen, niin sitä ei se saa kutsua äidiksi. Eli toi ministeri Ohisalo kutsuu sitä synnyttäjäksi, ja sitten tässä on ihan virallinen hallituksen sivulta otettu, niin täällä kutsutaan sitä, että raskaana oleva vanhempi. Siis äitiä ei kutsuta äidiksi, vaan synnyttäjäksi tai raskaana olevaksi vanhemmaksi. Tämä on aivan hulluksi menossa tämä maailma. Mä ymmärrän kyllä, hallitushan on tuomassa, tämä vasemmistohallitus, semmoisen lakiehdotuksen tänne eduskuntaan, että mieskin voi synnyttää. Mutta kai se nyt silti pääsääntöisesti on sen aine, joka synnyttää. Kyllä lapsen synnyttäjä pitää kutsua äidiksi, eikä miksikään synnyttäjäksi tai raskaana olevaksi vanhemmaksi. Mutta muuten tämä perhevapaus on oikein hyvä juttu. Se on perheelle parannus. Isät tulee enemmän käyttämään näitä vanhempainvapaita ja niiden yhteispituus kasvaa. Se on hyvä uudistus. Se on sitten eri juttu, että se ei vaikuta työllisyyteen ollenkaan myönteisesti. Että taitaa käydä niin, että vaikuttaa arvioiden mukaan jopa kielteisesti. Ja se taas korostaa sitä, että hallituksen pitäisi tehdä niitä työllisyystoimia, millä kaikki rahoitetaan. Tähän saakka voi sanoa, että tämä hallitus ei pannut tikkua ristiin työllisyyden edistämiseksi. Niin paitsi niiden valtiosihteerien ja avustajien kohdalla, että niiden työllisyyttä hallitus on edistänyt ihan kiitettävästi. Ai sä et meinaa syödä tätä. No mä voin sit syödä. Kiitos. Kiitos. Toi oli sun lusikkani. Joo, tosta noin. Hyvä.